Missä te olette? Tuolla kun se on jo Pimiänselässä. Piileksi. Tulkaapa asento paikoilla, niin pääsemään aloittelemaan tätä hommaa. Et sitten esittelen vasta parin laulun jälkeen, koska nämä kaksi laulua ratkaisivat, että kannatteko teitä tämän kummemmin esitellä sinne. Pane vaihdistus kirves pois siitä, niin emme kovin pahasti sanoa. Mutta hei, hyvät ystävät, tässä tämä bändi on, ja niin kuin sanoin, niin palataan siihen näihin nimiin, ketä nämä herrat on. Kyllä te tiedättekin jo joitakin tapauksia. Nämä ovat se yksinkertaisia, mutta silti vaatimattomia soittajia. Itse kukaan näkee eivätpä ääntänsä itsestä, paitsi laulajalla Risto tietenkin, ja meidän vierailla solisti Kauko Simonen. Mutta hei, Lapin Jenkkalla lähdetään liikkeelle. Lapin Jenkkahan on erittäin tuttu laulu. Se on Toivo Kärkiä ja Reino Hedismaata. Ja sanotte nämä kaikki tämmöiset tämän sortiset laulut, mitä me täällä tänä päivänä esitämme. Sehän on Hedismaata, Kärkiä, Rautavaaraa. Aivan kuin kukaan muu ei olisi tehnytkään näitä lauluja tämmöisiä. Ja vielä ovat semmoisia ukkoja, jotka on siellä konttorissa. Onkohan Kärkikään käynyt koskaan Savotoina sen koomin? Mutta onpa tullut mukavia lauluja tänä päivänäkin kokonainen liuta. Tämän Lapin Jenkan, niin tämä on Kärkiä ja Hedismaata, ja tämän ensimmäisen on levyttänyt vuonna 1953, niin Kauko Käyhkö ja Rautavaara sitten 10 vuotta myöhemmin. Ja kun tästä on selvitty, niin tämä Risto, joka tässä vieressä on, Risto Risto Nyqvist. Ruotsiksi. Ja jos hän laulaa englannin kielellä, niin hän on Christopher Nyqvist. Mutta suomeksi mennään. Risto muuten tässä vähän reinasi yhtä laulua ranskaksi. Minä sanoin, että on kiva jippo, että vetäisipä sitä ranskaksi. Mutta katsotaan tuo kevällä rohkeammin. Jätkä hoppa ranskaksi. Joo. Vanha kelo. Se on siihen saat siitä kertoa sitten, mikä se on, mutta jos sen googlaa. Minua kiinnostaa, että mikä on vanha kelo, niin tuli Jaalasta muuan ravintola, jonka nimi on Vanha kelo. Oletko? Joo. Mutta tämä kertoo jostakin muusta. Mutta hei, Risto, sulla on nyt... Sinut on arvottu aloittajaksi Lapin Jenkka ja Vanha kelo. Yksi, kaksi. Se vain tunteekin Lappiin on kulkeutunut, mitä aiemmin on ajanut. Korpi kaupungin kunnan on sulkeutunut, Tenho Outokan Pohjolan mailla. Siellä lompolo kirjalla riitään, missä tunturi pilviä piirtää. Se on sellainen seutu ja sellainen maa, jota ei voi umpoittaa. Sen lampuina taivaalla on, kun on talvi ja päivä yötä. Kun on kaira taas jalkaisin kulkematon, kun on mietosta mietoksen myötä. Riekon jalka kun jättää järki, sitä jäljellä eikä se herti. Se on sellainen seutu ja sellainen maa, ei voi. Se on keltaisen kullan ja vihreän maa, se on toiveiden kehto ja hauta. Jätkä jäntevä palkkansa voimalla saa, mutta heikkoa luonto ei auta. Täällä katsotaan mies eikä muttu, reilu jätkä on kaikille tuttu. Tää on sellainen seutu ja sellainen maa, jota ei voi kunnoittaa. Sen kullan ja vihreän maa, se on toiveiden kehto ja auta. Jätkä jäntevä palkkansa voimalla saa, mutta heikkoa luonto ei auta. Täällä katsotaan mies sekä muttu, reilo jätkä on kaikille tuttu. Tää on sellainen seutu ja sellainen maa, jota ei voi unohtaa.
Tosiaan, nyt on perjantai-ilta ja tuossa väliajalla siellä on A-oikeuksella varustettu ravintolakin ja mitä tarvitaan vielä kuoroakin tässä vielä illan päälle. Että oikein sellaista rentoa tunnelmaa ja rentoa meininkiä, niin kai se varmaan oli Savotoillakin aikoinaan. Mennään toista vähän rauhallisempaa ja tosi tarinaa. Tämä on tarina vanhasta Kelosta ja se on tässä näin. Ja emme nyt pidempää puhetta tästä vie sen kummempaa muuta kuin yhdessä kirjassa. Se oli semmoinen Albin erakko tuolla Rahajärvellä, Inarinjärven siellä Nelostien toisella puolella. Rahajärvellä asusteli pitkään aikaa ja hän opetti siellä sitten turisteja, jotka sattui ilmestymään sinne, että aina kun näette vanhan Kelon, niin pysähtykää. Nostakaa hattua. Nyt vanha Kelo. Minä ja vanha Kelo. Mitäs suret, vanha Kelo? Onko itkusi aamukasteen? Tuhat vuotta, vanha Kelo, kyljessäsi näin kyyneleen. Sinä sanoit, vanha Kelo, että huono on huominen. Näiltä kairoilta loppuu elo. Viisastu, jos ei ihminen. Tässä taian ja taituuden maassa sulle puhun, sua kuuntelen. Lapin eläinten laajassa maassa löydän sydämeeni vapauden. Luonto kaunein ja kauan niin muuttumaton. Matto jäkälä ja sammaleen. Tunturit tämän huoneen seiniä on, katto revontuli lampuineen. Tahdoit pois, vanha Kelo. Tahdoin savuna taivaaseen. Tuhat vuotta, vanha Kelo, panin taskuun pihkakyyneleen. Nyt et itke, vanha Kelo, lämmölläsi kuivaat kulkijaa. Jätit sisääni pienen pelon, tervas tulesi kun roihua. Tässä taian ja naituuden maassa sulle puhun, sua kuuntelen. Lapin eläinten laajassa maassa löydän sydämeeni vapauden. Luonto kaunein ja kaulan niin muuttumaton. Matto jäkälän ja sammaleen. Tunturit tämän huoneeni seiniä. Katto revontuli lampuineen. Tässä taian ja noituuden maassa sulle puhun, sua kuuntelen. Lapin eläinten laajassa maassa löydät sydämeeni vapauden. Luonto kaunein ja kauan niin muuttumaton. Katto jäkälän ja sammaleen. Tunturit tämän huoneen seiniä on. Katto revontuli lampuineen. Katto revontuli lampuineen. Jaha, Jormala, jaha, asia. On kuulee, että samasti laulat.
ne jotka vähänkin noottien päälle ymmärtävät, niin tuosta Riston laulusta saa sanoa, että no, menihän se. Risto on sahanperäpoikia Rovaniemeltä. Sahanperähän oli tämmöinen tunnettu alue, että vielä 70-luvulla niin pieni esine, millä kulukia tuli ja uutta tuli ja tervehti oli metri halako tai tiiliskiili. Mistä sinne on koto? Tervolasta. Mutta missä olet asunut? Rovaniemellä Sahanperällä. Joo. Niin, no sen verran tässä vetualalla on tuolla häiri joku tuolla takana, niin Risto tuli esitellyksi. Niin lähdetään tuosta basistina, meillä on Timo Rehtonen. Timo on Perälapin miehiä ja musiikinopettaja Rovaniemeltä ja lähtöisin sieltä Ivalosta ylhäältä. Lapin radiossa työskennellyt myös useita vuosia. Kaikki muistaa Timo. Sitten tuota Markku Laamanen tuolla takana. Tämä tuli tuota niinku, sanottuna no Markku tuli niinku vähän niinku reittä pitkin tänne Pyhätunturille tuota Vantaan. Railin mukana, Raili Pyhäjärvi on tuota niin tämän, koko tämän Savotan sävelen ideoija ja hänen äiti ja hänen vaimonsa. Istu Markku, ei tarvitse tököttää sinua. Turhaa, seisot sinne. Markku on tuota Vantaan Energian sähkölaitosinsinööri ja sieltä oikosulun puolelta. Joo. Ja nyt sitten on tuota tämmönen päätoiminen rumpalisti tässä orkesterissa. Hyvä kiertää ainakin 3 konserttia vuodessa. Ja sitten, no niin, ja siellä Jukka Lampela. Harmonikan soittaja. Kultaisen harmonikan voittaja vuodelta. Ei, se oli sotien jälkeen joskus. Se on joku vähän jälkeen sotien. Vähän jälkeen sotien. Ja Jukka on Molokojärven lahja tuota lappilaiselle musiikkitaiteelle. Erittäin huono oppilas oli Molokojärven koululla. Kansakoulun yleisarvosana kiittää hylätty. Ja tuota, mutta hän lähti sinne musiikin puolelle, vaikka ei ole minkälaisia taipumuksia. Ei mitään. Mutta eihän tuota ole muuta kuin näppylöjä päästä ulos sinne, mitä on pakattu. No, minä sanon itsestä, niin kuin nämä asiat sitten jää esitellä, koska Kornosjärma, Kemijärveltä. Kyllähän nyt kaikki tämän miehen, kun äänestä ainakin tunne. No, siellä Lapin radiossa tuli oltua parikymmentä vuotta ja nyt ollaan vain ollaan eläkkeellä. Ja Menipaka kysyi, että miltä se Jarma tuntuu. Minä sanon, että Piru, kun olisin tiennyt tuon, että eläkkeellä on niin lysti olla, niin en olisi töitä tehnyt koskaan. No kyllä minä maksan sen nikkelimarkan, jonka minä olen sulta lainannut. Olethan jo varmaan ollut sitä vailla ja kauan jo markasi kaivannut. Aina haluan maksettaa eikä suu, mitä tässä maailmassa velkaantuu. Aina haluan maksettaa eikä suu, mitä tässä maailmassa velkaantuu. Itse milloinka sä maksat sulut, jotka olet mulle tuottanut? Kaihoni kalvaa, jonka minä tunnen, kun olen saavassa tuottanut. Ainahan on maksettava, eikä suu, mitä tässä maailmassa velkaantuu. Ainahan on maksettava, eikä suu, no mitä tässä maailmassa velkaantuu. Maksan sen nikkelimarkan, jonka minä olen sulta lainannut. Olethan jo varmaankin ollut sitä vailla ja kauan jo markkasi kaivannut. Ainahan
on maksettava, eikä suu, mitä tässä maailmassa velkaantuu. Kaikkihan on maksettava, eikä suu, mitä tässä maailmassa velkaantuu. Kiitoksia. Kiitoksia. Hyvin paljon. Joo, kiitos. Oli oikein kiva tulla takana kuunnella, Kauko, sinua, joka minun mielestäni sinä olet ainoa tangon kuningas. Suomessa ei ole muita, koska sinä olet ensimmäinen, muut ovat sinua semmoisia matkioita perässä kuljetetaan. Sinä olet ainoa tangon kuningas Suomessa. Tuliko se näksi? Onhan niitä tosi, tosi paljon. Joka vuosi tulee aina lisää ja kaikki me ollaan toinen toistamme parempia. Se on aina, kun tuomaristo sanoo, että tänä vuonna oli tosi korkea taso ja nyt saatiin oikein kunnon tangon kuningas. Tässä olet ensimmäinen ja ainoa. Mene lepäämään sinne, vanha mies. Kiitos. Jukka Lampela. Pitääkö paikkaansa, että kun teitä haastattelen, niin että sanoo juuri mitä? Ei se sano mitään. Se on tuomaan ollut. Tehän olette tunnettu siitä, että te kuitenkin annatte jonkunlaisia lausuntoja. Saanko kysyä teiltä muutaman sanan? Kiitos. Mitä ne sanat voisivat olla, joita haluatte nyt sanoa? Eihän halua sanoa mitään. Ja sun on komia lippa. Mikä koppala. Tiedätkö muuten, mikä on tuossa kokardi? Et sie tiedä sitä. Ei ole mikään veturimiehen eikä rahasta. Ei, siinähän on puukko. Kauhavan kaupunki. Niin arvesin, että joo. Kauhavan rumalta vallesmannilta saatu tältä, joka oli kans karkkusta Häcklund nimeltään. Ja eikä se ollut ruma vallesmanni. Kauhavalaiset on sanonut, että se oli helekkarin komia mies Vaasasta, mutta kun kauhavalaiset sanovat, että kyllä on rumaan komia mies, niin se sitten korostunut se rumaa siihen. Paneeko Jukka pahaksesi? Totta kai panet ilmeisesti. No riippuu, mistä on kysymys. Jos sinua laulataan. Ei hän panna pahaksesi, mutta se on ihan miellyttävää saada laulaa. Ensin kysyn vielä tässä, kummasta tykkäät enemmän, kun olet eläinystäväni, kissosta vai koirista ja miksi juuri kissoista? Ei sieltä saa mitään niin. Kyllä se on aivan mahdoton. Mutta vanha Lappi on se laulu, jonka Jukka laulaa. En tiedä kuinka kauaksi se tuossa laulussa mene, kuinka menekö sotien tuolle puolelle vai menekö 1500-luvulle, jolloin savolaiset kaskiviljelijät tulivat Lappiin saamelaisten joukkoon. Muistelhan sitä ennen sotia. Ennen sotia, joo. Joo, ja seuraavana sitten valmistautuu siellä minuutin päästä, pari minuutin päästä on Risto Nyqvist. Kerron sitä pikkusen enemmän sitten. Sinulla on oma hengityskone siinä, niin laula siitä. Kiitoksia vaan. No niin. Kuinka kaunis oli Lappi silloin ennen, se Lappi, jonka sota vei. Vaikka unhoituukin paljon aikain menneen, niin vanha Lappi koskaan ei. Silloin vapaina sai ostavin ranheet, kosken kuohuja ei panot kahlinneet. Maailman kai puhtaimmat hanget täällä hohtivat, naava harso peitti kuuset koneaan. Sielun silmin kotikylän nähdän voi, siellä lapsuuteni päivät kerran koin. Kotikirkon torneineen muista voin ja sinne teen, matka muistoissani yhä uudelleen. Kuinka kaunis oli Lappi silloin ennen, se Lappi, jonka sota vei. Vaikka unhoituin paljon aikain menneen, niin vanha Lappi koskaan ei. Ihmiskunnan aatelia nähdä sain, lentojätkiä kun liikkui näillä main.
nähdä sain ne oikeat Lapin jätket kuuluisa, joista jäljellä nyt on vain tarinaa. Maailman kai puhtaimmat hanget täällä oppivat, naamaharso peitti kuuset komeat. Kuinka kaunis oli Lappi silloin ennen, se Lappi, jonka sota vei. Vaikka on hoitui paljon aikain menneen, niin vanha Lappi koskaan ei. Vaikka uhoituli paljon aikain menneen, niin vanha Lappi koskaan ei. Kiitos. Kiitos Jukka tuosta laulamisesta äskeisestä ja soittamisesta. Kiitos. Olepa hyvä, kiitos. Kiitos. Tuu raminua kiitteli. Mulla on ollut osa kärpaa. Hei! Nyt sitten Risto Nykvist on tuolla kyttäämässä tätä mikrofonia, tai se kohta sen sanoo, että mene sitä pois, mutta sanon sen, että jätkä humppa tulee seuraavana, ja sehän on sitä tuttua tavaraa, jota Eki Jantunen ja Mutkattomat onkin Sahnava teki tunnetuksi. Ja sen jälkeen laulaa Laulun ja aiheet, ja kerro sitten siitä, että mistä se on tullut se nimi Laulun ja aiheet, joo. No, olepa hyvä. Joo, ota kätelläni. Joo, ole hyvä. Kaksi, hirves paukkaa puuta, haukkaa pokassa hassa. Jätkä siellä päänsä hiellän leivän saapun. Hoilamessa unelmoja nyt saa. Hei hoi, se jätkä on hankulta. Hoi hoi, sun lehtesi on kulta. Hoi hoi, jos luuto saa sulta. Virran suussa jätkä tekee näin. Oot hän kuittaa, pilit kuittaa aina eiltäpäin. Lavantaina eltää aina päin uurin päin. Yville käynyt vieltäin. Hei hoi, sä jätkät oman kulta. Oi hoi, sun lempesi on tulta. Oi hoi, sulta saada sulta. Ai ai, se kumeni. Syönen syntä sorkin päällä maan. Syksyn tuulen ajo sulle ihla postetaan. Sitten näitä meidän häikä meidän tanssitaan. Kuorossa näitä lauletaan. Hyvä kuoro! Hei hoi, se jätkä oman kultaan. Oi hoi, sun lehtesi on kultaan. Oi hoi, jos suomon saa sultaan. Ai ai, se kumeni. Lempesi on tulta, oi oi, jos sun on saama sulta, ai ai, se kuule vielä noin. Tätään saadaan oikein kunnon kuoroita, että olette kuorolaisia paikalla, että hyviä laulajia niin paljon. Joo, kyllä täällä on, kyllä mie tiiän. Muutamia laulajia. Niin, se on se lauluni aihe, se tuo Jorma sanoi, että kerro siitä jotain, mie tiiä mitään muuta kuin tämmösen tämmöisen tarinan, eli olivat menneet jonnekin tuolla Itä-Suomessa keikalle ja tämä kuuluisa sananikkari, eli Reve Elismaa, istunut siinä ja ottaneet vähän nuottiöljyä siinä sitten ja
rohkea basisti uskaltanut aukaista suunsa ja kysynyt, että ja sulta jatkuvasti tulee näitä hienoja, toinen toistaan hienompia sanotuksia, että mistä sinä saat niinku aiheen näihin kaikkiin lauluihin. Niin Repe Helismaa teki tämmöisen kuin laulun niin aiheet. Ei se ole sen kumman. Mistä laulun aiheet saa, niin moni tiedostaa, kun kulken laulun tietä huoletonta. On helppo käydä vastaamaan, kun kiertää maailmaa, ja elänyt on vuotta kyllin monta. Laulun löytää ja ilmisen tuoda voi, jos sen etsiä laulajaks luoja voi. Ei lopu aiheet milloinkaan, jos esille ne saa, niin paljon on ainetta lauluun. Sen aiheen antaa pakkanen tai polte aurinnon, sen kertoilla voi helle sekä halla. Se tuiketta on tähtien ja kuohu aallokon, sen maantie laulaa jalkojeni alla. Se on tuimassa tuiskussa tunturin, joka jäädä lyö hiihtäjän. Se kuulaa lohde hopeinen tai laine pallaton, niin paljon on ainetta lauluun. On laulu katse rakkaimman ja herkkä ystävyys, se suudelma on kauneimmalle sulle. On hehku kosken polttavan tai aivan hämäryys, ja se niin usein herrottu on mulle. Se on laulu, kun rakkaus palvoittaa, se on aihe, kun orvoksi jäädä saa. Tuo kevät laulun riemuisa, mut surullisen syys, niin paljon on ainetta lauluun. On laulun aihe köyhyysti ja riemu rikkaitten ja murhe, mikä polttanut on rintaa. Tuo laulun ilon räiskyvin tai jälkikyynelten, se myös niin, mikä onnemme on hinta. Lyhyt matka on köyhästä rikkaaseen, lyhyt taiva myös riemusta murheeseen. On aihe lapsi pienoinen tai sauva vanhuksen, niin paljon on aihetta lauluun, niin paljon aihetta lauluun. Kerran kun oltiin Millen kanssa paistettu töitä ja kiistetty vöitä, yhdessä silloin me päätettiin. Eiköhän ipsitä raamunkin, on ikävä siinä tuumasta toimeen. Päättiin hattuja hoitahtiin loimeen, se tehtiin
Lompsa asuottiin. Kaupunki jätti me lompsittiin, että kattuna ratsis ja helipata hoitaa. Matka se alkoi ja lause soi, aaliko porotteni pintaan ja uljut antoi rintaan. Kaapissa mentiin ne parhaisen vuoti, kulje ja muljaus pistiin luoti, karjasti päivä ennen mätkätty. Aivan sinne kaappia sätkätty, ja siinä ei se nelinne tuntu mun missä, kun nämä pojat osti kappetta lisää, oli kaupialla tuuria kerraksi. Teitä olis tullut vaikka herraksi, että kattula ratsis ja hilmata hoi. Matka se jatkui ja lause soi, päivä se porotti minintahan ja uljutaan toi rinnalle. Kaupungissa nähtiin ne Sandra ja Lyyti, no meitä se lyyti, kanssa kyyti. Lempeä katse sitä ipsahti, että aivan sinä sydänjuuret miksahti. Hotellissa yhdessä juotiin ja syötiin, Antikassa lattia sitten ne myötiin. Hikkehelasti sitä verpattiin, koksia sampaa ja sottiisiin, että kattola ratsis ja hilipata hoi. Kaksit ja jatko ja haemare soi. Lenni se porotteni pintaan ja uskova antoi rintaan. Sitin tyttöjen suunta, no lappuja kysellä, no voi vaikka kulta. Aamuhun asti sinä keskattiin, ennen kuin se filmi meiltä katkasti. Mutta rahat oli aamulla bussista loppu, ja tytöllekin muualle tullut oli hoppu. Mutta parempi kun sanoja se siestellä, ja liikoja ilmoille piästellä. Kankulla ratsis ja hilipata hoi, tonne vaikin aamme koe olla tuto porottani. Ja katumusta lykkäsi rinnalle. Sellainen oli meidän kaupunkimatka. Savoitolle ottaa täytyltä sakka. Ja mennä niitä apojassa huolemaan. Ja vihreitä kultaa huolemaan. Ja niinpä täs häätyy Villen kanssa. Aistia töitä ja kiistellä pöytyi. Ennen kuin rumsa taas pullottaa. Tuha karmasta laalatta, että kattula ratsis ja hilipata hoi. Matka on loppu eikä laaluka soi. Pistos on kuuluna rintahan, no se reissu se nousi hintaan. Jatketaanpa tarinaa nimittäin. Nimittäin sitten mennään lautalle seuraavan kappaleen myötä ja siellä on sitten, ei Sandra ja Lyyti, mutta Sanni ja Marleena tytöt, toiset tytöt ja niillä on aina pannu kuumana, ei muuta kuin menoksi. Päivin ja illoin vie. On siellä kaksi kaunista, Sandi ja Marleena. Tukipojat heille laulavat kuorossa. Sandikka on lukka, koin valkoon teen lukka. Ja Marleena hieman kulmutta, mutta syömmeni rauhautta. On mietty varsin keksien nimiä töjen. Monta unhoon jäänyt liian, vienyt kai tuohen tien. Nimeä kaksi kaunista, Sanni ja Marleena. Säilyy aina.
poikien muistoissa. Hieman pollukka, mutta sydän meni rauhaan hukka. Mikä täällä, Markku, hei, miksikäs se niin kauheasti vispaat ja hakkaat kuulettua näitä pänikoita, kun tahtovat muut soittajat mennä sekaisin? Eihän näitä tarvitsisi kuin kerran tunnissa kumauttaa. Tässä hirveästi hakkasit. Eihän tuokko ole mitään pahaa tehnyt sulle, niin pieksit sitä kovimmista päin. Levy, sorttia ja kello siellä. Hei, jääkö sä Timo vielä yhden kappaleen ennen kahvituntia soittaa? Jos on lähtenä. Joo, se on ei. Eikö se on Lapin tango? Lapin tango, se on Unto Monosta ja Mailis Könöstä. Joo. Sävel on Unto ja Mailiksen on tuo sanat. Ja Lapin tango on semmoinen... Minä muuten olen nähnyt Unto Monosen elävänä. Niin kuin jo yksi kysyi, että oletko nähnyt ketään ruumista liveenä? En ole. Niin tämän Lapin tangon tulee laulamaan meille tangon valtiossa Kauko Simonen. Hei, Kauko on erittäin hyvä laulaja, täytyy se myöntää, mutta tämän Lapin tangon yksi parhaista tulkinnoista on laulanut, arvatkaa kukaan, Tamara Lund. Me Kaukon kanssa tästä äsken puhuttiin, mutta Kauko ei jää yhtään huonommaksi. Olepa hyvä tämän hengityskoneella puhaltamaan. Tämä on hienoa Unto Molosen sävellys ja... Unto Monosen vaimo oli siitä harvinaisessa asemassa, kun tuo avioliitto oli hyvin väkivaltainen, niin hän sai harva se yö Monosta. Onneksi ei ollut tämän Pentti Arajärven kanssa naimisissa, kun hän sai usein halosta. Näin se menee, mutta nyt on Suomi jo rauhoittunut. Näin vaalien alla ainakin. Mutta tähän liittyen, tai tästä... pois liittyen, niin oltiin tuolla Ivalossa poikien kanssa, näiden kanssa uitolla ja sitten meillä loppui se uitto ja meillä oli semmoinen kokki, naiskokki Birgitta, Valko Tukkanen, oikein hieno blondi ja me Korhosen Jorman kanssa lähdettiin viemään sitä tuonne lentokoneeseen, kun hän lähti kotionsa tuonne Etelä-Suomeen ja hän meni sinne koneeseen, käveli ja hänellä oli pyyhe tuossa käsivarrella. Ja se lentoemo siellä ovella kysyy, että miksi sulla on toi pyyhe tässä käsivarrella, niin blondi sanoi, että eikö tää ollutkaan suihkukone. Lapin muistan ja tunturin kylhän, sekä auringon tuon keskien. Metsälampien välkkyvät silmät, talvin iltojen tähtien. Kun kerran matkallain Lapin maahan eksyin, ei haittu rinnastain. Outo taika tuo,
kukaan muu. Lapin luonto luo omaa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Rinne tunturin kauaksi ottaa, uskaloistossa kiisatu on. Ja vertaamaton, rinne tunturin kauaksi ottaa, ruskaloistossaan kuisatu on. Lapin muistan ja tunturin ylhä, sekä auringon tuon keskiyön. Metsälampien välkkyvät silmät, talvin iltojen tähtien yön. Kun kerran matkallain Lapin maahan eksyin, ei haittu rintastain, outo taika tuo. Sulatti vain sen tenhoiksi, sen muisto mulle aina kaipuvan luo. Lapin luonto luo outoa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Rinne tunturin kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuisatu on. Jukka Lampela ja kämppäorkesteri. Joo, no niin. Eks ja kaks ja eks, kaks, kolme. Hippilvei ja harjutuli hai, se on sellainen hetkellä lauantai. Kovaan kun torvista lämpikaan kun Parki sinä souvissa, paitahan toppaa. Hillu vei ja havi tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Hillu vei ja havi tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Jo kaulaan maa, se on heitetty kotimekin aulaan. Vilo, vilo, vei ja havi tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Se jättää aututta tuimaa, pittojen lehtoja, henkoja huimaa. Vilo, vilo, vei ja havi tuli hai, se on sellainen jättää lauantai. Vilo, vilo, vei ja havi tuli hai, se on sellainen jättää lauantai. Heittää nukkumaan kämpän ja uupumus peittää. Vilo, vilo, vei ja havi tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Vilo, vilo, vei ja havi tuli hai, se on sellainen jätkällä lauantai. Ja ruskaan
maksaus täynnä on elämän tuskaa. Hilo vilo vei, hali tuli haisteu sellainen jätkällä lauantai. Se oli pitkä laulu, mutta se loppui sitten. Nyt tuota semmonen laulu, kun tuota, minä muista sen nimi, mutta se meni jotenkin, että niin monta vuotta kuljin suotta etsin maita polkukaita mieleen, niin se tullut sen myönnä totta kai kovimmalta huolitonta rekkautta kolme, mutta yksi paikka pysyvänsä sieltä sinne sai. Kuopiittaa, kuitenko, neit on tullut uudelleen koko summa tämän aina tosta rinnettässä, ja hänen kun en tiesi silloin rauhaansa päivän, niin loi kuopiittaa sydämeni vei. Soppiko tuolla laulu? No ei, vaan se nyt tulee Korpionin jenkka. Tuo oli liian vaikea. Suomeksi. Ruotsiksi hän olisi sen ymmärtänyt. Mörkkä raatar. Risto esittelee tämän Jorma Kyrön ja Risto Nykvistin tekemän lauluja. Jorma Kyröhän on tuota, Pohjanperiltä tuota, ylhäältä harmonikan soittaja, Chatanen Fuori, sitä missä ne pumpuisi ollut niin kuin sielläkin vähän. Uskalla kantaa tämän sinulle. Äläpä särjä, se on talon pehe. Kiitos. Tämä tarina on tosi. Se oli kukkelin peli, joka kauhisteli tätä mahdotonta elämisen mönskettä. Korvessa eli yksi mietiskeli, istu kannanotta ja sano, että kuulepa mies, ennen jatkekin ties, että Lapissa kuljetaan etelään päin. No sitten se sanoi, että hänellä on jano, sanoi juoneensa tarpeeksi hetteestä. Painu vai ei, käden repun leivei, jano sammui mun korva lähteestä. Kaikki se jo, ja sitten se toi käden pikkaisen olalle turisti. Kuulepa mies, sinä etelän mies, vielä ennen kuin lähdetään hotelliin. Sanoppa siihen, mihin johtaa se tie, kun Lappia kuskataan Helsinkiin. Entisaikojaan ryhtyi haaveilemaan korvinollilta laajansa. Viette enää, olis paina kesässä, ei koskaan maanantai. Eks tarvis tehdä työtäkään, kun aina olis sunnuntai. Ois järvettä itki pontikkaa ja muutkin amattaroita. Liityt porsaan silavaan ja talot kapakoita. Entis aikojaan ryhtyi haaveilemaan korpinolta lainasi etten nää. Oispa aina kesäsää, ei koskaan maanantai. Ei tarvis tehdä työtäkään, aina ois sunnuntai. Ois järvet kaikki pontikkaa ja muutkin makkaroita. Liityt porsaan silavaa, talot kapakoita. Oi aineista aina kesäsää, ei koskaan maanantai. Ei tarvis tehdä työtäkään, aina ois sunnuntai. Liityt porsaan silavaa ja talot kamakoita. Kiitos, kiitos. Vähän harvemmin kuuluu tuo jenkkaa. No se on hyvä jenkka tuo kyllä. Ja loppujen lopussa niin onneksi sitä ei tarvitse jatkuvasti kuunnella. Tää se tekee mulle illalla vielä. Tuota, teillä on hauskaa. Mutta yhdellä miehellä sitä oli hauskaa, kun se oli tuo kaupan isä tai isoisä, rakensi talonsa Karjalan korpeen välirauhan aikana. Ja juuri kun se sai sen punaisen mökkinsä sinne valmiiksi ja piharakennuksen ryytimaan aidan ympärille, syttyi jatkosota.
herran aika. Ja se kauko nukki lähti sieltä sitten pakkohan se oli lähteä sinne, voinut jäädä sinne naapurin puolelle ja paineli lujaa läheisen vaaran laitaa ylös ja sinne ihan päälle ja siellä nousi korkeimmalle kivelle Suomen puolella. Näki sieltä mökkiin se. Sinne jäi naapurille niin pelkäinen mökki, että on naurussa pitelemässä. En tiedä mistä kun kauko tätä tapausta, mutta nyt on vereksytettiin tämä. Käynnikö oikea sanaa tuossa vai onko väärää? Kyllä tämä on oikein vereksytettiin. Veikko Tuomi teki tutuksi tämän kappaleen Erämaajärven mökki. Joo. Ja Veikko Tuomi, mä tapasin hänet vuonna 70, me oltiin keikalla tuolla Sieppijärven sisulla ja mentiin sitä ennen keikan alkua siihen paikalliseen baariin, Iivarin baari oli se. Ja meillä tuli sitten tinkaa tästä lauluhommasta Veikon kanssa ja Veikko sanoi mulle aika hankalasti ja minä kermapurkin otin siitä baarin tiskiltä ja heitin sen Veikon päälle, koko kerman puristelin siihen ja siitähän tuli kauhean tappelu, ja, mutta onneksi tuli Jouko ja Kosti. Niin se asia ehkä siinä.
oikein kovasti kiitoksia teille, että pääsette ansaitsemaan ne lepoon tuonne. Hän on oikealta nimeltä Ville Kauko Simon. Mene pois. Kauko sanoi, että hänen identiteetti oli lujalla silloin siellä Viljakkala alakoulussa, kun oli nimenhuuto ja etun. Opettajanko sitä? Kauko nousi. Ville! Joo, Ville! Opettaja sanoi, että ei, se ei ole mitään Ville, että semmoista ei ole alamennakas, että Vilho! Kauko velipoikata, kun oli Kalle, tuli vuoroon pari penkkiä myöhemmin, niin sanoikin suoraan, että Kalho. Ei tarvitse nyt taistella sen kummemmin. Kaksi ystävää, Helismaata ja Kärkiä, niin se kertoo sitä, se kertoo kahdesta ystävästä. Muistatko sanat? Muistan. No niin, sitten tässä ole mitään hätää. Mie en kyllä muista koko laulusta mitään. Anna mennä. Taksi on kulkijan ystävä, on vihreä metsä ja maa. Maa-emo hellästi viihdyttää, sen suojassa taivalta vaa. Metsästä vuoteen saa köyhäkin, se sammale pehmeä on. Ja haviina haavan on kulkurin, hyrpeitteenä korvaamaton. Että ne eivät voi sua milloinkaan, luonto ei hyljeksi kulkijaamaan. Ihminen pettää vaan. Taksi on kulkijan armasta, on tuulin ja tähtien tie. Vilpitön tuulen on suudelma, ei myötä se juoruja vie. Tähtien tuikkeessa taivaalla taas äitini katseen mä näen. Se kulkijan tiellä on lohtuna, se lämmittää hyvän sään. Että ne eivät voi sua milloinkaan, luonto ei hyljeksi kulkijaamaan. Ihminen vettää vaan. Taksi on kulkijan kultaista, on aurinko kirkas ja kuu. Aurinko kulkurin oppaana, niin korkealla kaareutuu. Kuun valo rikkaaksi köyhän saa, ja kultaista taitaa se ties. Ei herjaten voisi se huudattaa, pois pois sinä kulkija mies. Että ne eivät pois sua milloinkaan, luonto ei hyljeksi kulkijaamaan. Ihminen pettää vaan. Sellaista Helismaata tällä kertaa. Tuossa se rupesi venkuloimaan. Risto kanssa on mulla sattunut paljon kaikenlaista. Mä oon liikuttu autolla yhdessä paljon. Minä nolottaa, kun se aina kyselee kaiken, että pysähtyy ja kyselee. Kerrankin, kun mä olet Ouluun menossa, tietty taulu Oulussa, sitä ollaan kohta, niin piti pysäyttää siellä iin tuolla puolella, kun se veivasi ikkunan auki. Ja siinä yksi pyörämies meni vieressä ja kysyi, että onko se Oulu tuolla, jos mä ajetaan niin 80 kilometriä tuonne. Niin se pyörämies sanoi, että onhan se siellä vaikka taja. Tuollaisia toloperi kyselee kaikkea, niin kyllä se nolottaa sitten.
Tai sitten mikähän se toinen oli, että tuleeko se Oulu, niin joo, tuleeko se Oulu tuolta. Niin kerran se sanoi sillä lailla, että kun me oltiin sama Oulu, niin mikä se oli se Oulupan, että tuleeko se Oulu tuolta 60 kilometrin päästä. Sanoi, että kyllä se sieltä tulee, sanoi mies. No minäpä ajan tuohon seuraavalle pysäkille oottelemaan. Paljon kirjoituksia täällä. Laulun sanoja. Seuraava laulu, se on, kuulkaa, äsken puhuttiin kahdesta ystävästä, niin sitten tulee kaksi vanhaa tukkijätkää. Sehän on tuttu laulu, ne, se tukkijätkälaulu, se on siitä, että kannattaa puhua sen enempää. Se on taas sitä kärkeä ja helisvaata, ja sen tulee niille laulamaan. Kauko, welcome hit. Sitten toki ennen kuin ruottia puhuu. Harry Didikarevaarit, Harry Pyhätunturi, Hirvona Konger. Harty tiitikare vaarit häri pyhätuntori, et hyrmona konger tiitikare harty vaarit häri pyhätuntori. Joo, ne just on. Joo, kaks on mykkä. Please. Thank you very much. Joo. Kauko Käyhkö teki tämän kappaleen tutuksi. Kaksi vanhaa tukkijätkää. Kauko Käyhkö meni lihakauppaan ja sanoi, että onko teillä maksaa. Kauppias sanoi, että ei oo. Mutta käykö keuhko? Sanoi, että ei käy, hän on kauko käynyt. Kaksi vanhaa tukkijätkä istuu tummetessa illan. Uitto hiljaa on ja tuoksu tuntuu herkkä liittyvillan. Toinen polttaa piippulysää, jolla ikä paljon lienee. Toinen puree mälliänsä muista nuoruuteen mieleen. Muistatko kosket? Ne hurjimmat ennen seilattiin pölkyllä vaan. Toinen on hiljaa niin kauan ja vastaan. Nyt einen nuoret, nyt einen nuoret kestä lautalla. Vanhaa tukki, jätkä, jätkä, vai en mitään muuta. Jossain soitto soi, se harmonikka on ja ilo muuta. Kippu siinä leimahdelle loistaa, hetken sammuu virtaan. Lempi sammuu joskus, myöskin muistot jää vaimelon virtaan. Muistatko tytöt, ne kauneimmat ennen, hurmattiin pölkyllä vaan. Toinen on hiljaa, niin kauan ja vastaan. Nyt eilen nuoret, nyt eilen nuoret, pysty valsamaan. Kaksi vanhaa tukkijätkä istuu yöksi ilta vaihtuu, musta hippuu virtaa pitkivillan kutsu haikuu. Huomi pysyy paikallansa, orpo tukki painuu uomaan, jätkä on kuin tukki, kaiken heittää kohtalonsa huomaan. Muistatko silloin, kun päätimme, että vuos pari uitolla vaan. Toi
kuulannia vastaan. Nyt ei ne nuoret, nyt ei ne nuoret kestä ees huomtakaan. Seuraavan on se Rovaniemen markkinoilla laulu sitten kauko. Ihan haittaa, vaikka kulutaan tätä takaa, se tarkoittaa sitä, ettei varmasta sinua yhdessä. Niin mä oon mahdottomasti. Ja en arvosta, että on tänne päin. Ei arvosta, kyllä arvosta. Rovaniemen markkinoilla, niin sehän on Kärki ja Helismaa tehnyt. Ja sehän on tuota, Rovaniemen markkinoilla, se elokuvastahan se lähti liikkeelle. Ja se sai tästä laulusuotuksesta aiheensa. Ja tuota, siitä syntyi semmoinen rillumari kulttuuri sitten kokonainen. Ja tuota, Markku vie multa tämän, nyt tämän laitoksen, minä puhun tämän enempää. Mutta Rovaniemen markkinoilla. Että tulee sitten seuraavana, että se kuullaan sitten seuraavana tuon Rovaniemen markkinoilla. Mitä Markku, miksi pidä kiinni siitä, kun saa loppuun puhua? Rovaniemen markkinoilla Kauko Simon, olkaapa hyvä. Siinä Rovaniemen markkinoilla. Jukka, että mulle tähän sanat, koska mä en muista näitä ulkoa. Mä olin kerran tuolla konsertissa jossain Etelä-Suomessa, joltiin Freemanin Raikun kanssa. Tämän hienon laulajan kanssa, ja Raikku ei laittanut näitä sanoja tänne ollenkaan eteen, ja se kysyi, että miksi sinä laitat aina sanat siihen eteen. Mä sanoin, että mä osaan lukea. Ei hän loukkaan. Rovaniemen markkinoilla vein mä Lapin kultaa. Sitähän on mulla niin kuin Etelässä muuta. Rilluma, rilluma, rei. Mulla on sitä toisilla ei. Jopa oli kättiä vaikka millä lailla. Kaikki oli itse kyllä seuraa silloin lailla. Luma, rilluma, rilluma, rei. Tämä poika se on luma, ei. Rilluma, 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 rei. Luma, rilluma. Yksi toinen tarjos mulle makeatkin koutu. Minä kiesin tonnuudet ja kiesin kaikki koutu. Lumma, rilluma, rei. Minun kulkuni muualle vei. Onhan elon tiemme täällä joskus kummikasta. Markkinoilla kyllä kummit kaikki oppii vasta. Lumma, rilluma, rilluma, rei. Elon kurveissa oikaista ei. Lumma, rilluma, rilluma, rei. Lumma, rilluma, rilluma, rei. Hetken mua hurmasi myös Kemijärven huulta. Huulta kyllä tietää, missä milloinkin on tulta. Lumma, rilluma, rilluma, rei. Ja sun kuulia, kuulia, tei. Jo vaan jätkä sydän ehkuu hetken ennen tulta. Kemijärven huulta, no sehän on vain huulta. Lumma, rilluma, rilluma, rei. Vasta ruma, ruma, rilluma, rilluma, rei. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Joka heppu esitteli mulle mennin valjaa. Kyllä riitti tarinaa ja kyllä riitti kaljaa. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Kaikki huusivat hittisä ei. Lasku tuli totiseksi, meni joka tyyppi. Sehän maksaa joka tilaa, todisti myös kyyppi. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Siinä purrailu auttanut tei. Ruma, rilluma, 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 rei. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Rovaniemen markkinoilla kokee joka sortin. Kunnan kunta joutuu kyllä seuraa pelikortin. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Tuli kourani viitoset vei. Nelosilla mies vain hukkuu, kerskui sekä korskui. Heikot sattuu elon tiellä, jätkä sen kuin korskui. Ruma, rilluma, rilluma, rei. Kellä tuulia on, kellä ei. Rilluma, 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 rei. Rilluma, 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 rei. Tässä en malta olla kertomatta sen, että tämä Markku Laamanen, tämä rumpalisti, hän ensimmäisen kokemuksen Lapista sai vuonna 1982. Hän oli Vantaan Energian Hertsin poikien joukkueessa, osallistui Jukolan Viesti, joka juosti silloin Rovaniemellä.
Markkuhan oli, hänen luotettiinko tuuman sinkkiin, hän juoksi joukkueensa ankkurina. Mutta kuinka se kävi? Kaikkien piti olla maalissa sunnuntai-aamuna kello 11 mennessä, mutta yhtä huusi tätä. Ja huusi vielä illallakin ja vielä maanantai-aamunakin huusi. Ja niinpä siellä ajanoton kopissa sitten kuuluttamon kopissa piratti puhelin ja ajanoton päällikkö Kultasen Aapo Nopanen vastasi. Oulaisvaran hiihtostadion Jukolan viesti puhelimessa Aapo Nopanen ajanoton päällikkö. Jouni soitti, että te olette kuule Lapin kansasta nukasin äsken, että kun teillä on joku hukkahanjouksu kilpailut siinä Oulaisvarrella on he viikonvaihteen aikana, että onko teillä konkka kotona? Ei ole yhtä huutaa 139. No justi, onko se oreva lappu, se 139? Kyllä se on Kansallispankin tunnuksi mennään. No kuuleko tuota sen, minusta tosiaan tuo ukko vilahti tuosta äsken meni Kaamasta kohti. No herran aika siellä, kun se on 300 kilometriä, se Kaamasta kohti ja tuo numerolappu rinnassa. Kyllä se oli justin se. No Markkuhan juoksi, se ei pysähtynyt, se juoksi lähelle Norjaan sinne Karkasniemen asti ja siellä sitten Sinni vähän antoi myötä ja se poikkesi yhden Lapin talon pihalle sitten ja siinä höyryten katto kompassin kanssa kartan kanssa näin ja Lapin isäntä oli siellä liiterin kattoa naulaamassa. Hei, voisitteko te kertoa, että mihin tästä teidän kartanolta katsottuna pohjoinen tulee? No Lapin mies sanoi, että no turisti, äläpä hättäile, mepä mittala. No pohjoinen sehän pistää tuohon. No voi hyvänen aika, kun se mulla kartta ja kompassi näyttää, että se on tuolla. Kuule, on se paikka sielläkin, anna mennä vain. No Markkuhan oli hukassa 3 vuotta ja sen kävi aina semmonen mies, jota ei tunnettu, niin tuolla Karikasniemen baarissa tuomassa veikkauslapu, jossa luki siinä ammatin kohdalla, että entinen suunnistaja ja nykyinen erakko. Näin siinä Markku kävi, mutta nyt olet kopissa sitten ihan toista tietä, mutta se suunnistus toisinut tänne silloin aikoinaan ensikosketukseen. Jukka Lampela, tässä reppu ja reissumies, eikö niin? Joo. Ja sillä mentiin. Hyvä. Ja X2, ja X2, 3. Reissu miehille kai kaikkein parastu. Tuo pitää reppu sisältä, se on taas eri juttu. Jos kaikin kertois siitä, ei koskaan aika riitä. Se vaatteita ja ruoa tämän sisältäkin näy. Mut reissu miehen reppua kai vielä jokin täyttä. Ei näytä sitä moida, siis antaa lankku soida. Olee! Reppu ja reissu miehet, sinä varmaan on sellainen pari. Oli hylmätä vaikkapa pari, niin kumpikin paikkansa ties. Se reppu saattaa sisällänsä pitää muston armaa. Se kevyeksi repunsa ja valoiseksi harmaa. No silloin päivä paistaa ja matkan tekon maistaa. Mut suru, jos on repussa tai ahdistus ja huoli, niin repun painon lisäystä tulee toinen puoli. Se hiertää hartioissa, on matkan hauskus poista. Reppu ja reissumies, sinä varmaan on sellainen pari. Oli kylmä tai vaikkapa pari, niin kumpikin paikkansa ties. Joo, tässä saa olla peosassa mukaan. Se reppu, kun se vaatimaton aivan, se silti jakaa reissumiehen illon tai vaivan. Se tuntee murhevietteet ja haustat ajanvietteet. Se helvemistä tuskun, kuten kuten isäntänsä. Se puolustaja jättänyt ja hänen syyttäjänsä. Ja oman tunnon lailla on kiero uutta lailla. No niin! Ja reppu ja reissumies, sinä varmaan on sellainen pari. Kumpikin paikkansa vie. Vielä kerran. Reppu ja reissumies, sinä varmaan on sellainen pari. Oli kylmä tai vaikkapa pari,
pitii kumpikin paikkansa. Kumpikin paikkansa pitii. Isä ja poika oli ollut Kinnaskosken saalla lankkuja sahan tällä lailla, toinen veti päältä ja toinen alta 30 vuotta. Ja puupin oli vielä kilometrin pituinen, niin joka ilta kun työt loppui, niin poika kysyi isältä, että isä, mitä sitä kuule huomenna hommata? Hei, Pekka Himaka, onko sitten Pohjanmaa tuostakin Kalajoen seudusta joku, joka muistaa semmoisen kuin Pekka Himanan laulaja? Kyllä te muistatte, että Pekka Himanka oli kovan luokan laulaja, mutta se lopetti pois, kun sairastui sitten. Ja Pekan tunnettu laulu on tämä viimeinen tukkilainen, josta se LP:kin tuli sitten ja tuota, näin poispäin. Ja kalastaja oli, ja nyt Kauko tulee laulamaan kerran kovasti. Tuota, viimeinen tukkilainen. Tämä Pekka Himankahan keksi tämän mankan. Manglitaroni, millä me kaikki joskus äänitimme lauluja, mutta ettepä tiedä, kuka keksi mikron. Isä Mikro keksi tämän. Tämä laulu, viimeinen tukkilainen, valittiin semmoiseksi urheilukilpailujen kunnialauluksi tuolla Rovaniemellä. Minut valittiin kuuluttajaksi siihen urheilukilpailuihin ja meillä oli alkamassa 100 metrin juoksuja. Minä sen sitten aloitin kuuluttamalla, että alkamassa 100 metrin juoksu, luen ratajärjestyksen. Rata 1, rata 2, rata 3, rata 4 ja niin edespäin. Minulta vietiin mikrofonia ja sanoi, että ei tarvitse enempää kuulua. Yeah.
Kiitoksia, Jorma. Sen kaiken sini taivaalla näin. Tuuli lauloi laulullaan, sadun hohde peitti maan. Ja lampaa en mä koskaan nähdä saata. Mut pettymyksen itsellensä saa. Ei missään taivaan sinisemmin loista, ei missään hanki hohda kirkkaammin. Tämä painaa sydämees, niin on taivas aina sees, ja sun taivaleltas murhe kauas kaikkoon. Vielä ootan, mä kohtaavani kerran joutsenen. Ja siihen asti unelmiini luotan, on helppo uneksia ihmisen. Siksi paljain jaloin onneani etsin, ja huolet laulullani haidutan. Elämä on ihanaa, kun se oikein oivaltaa, ja kun lentää siivin valkein, niin kuin joutsen. Ja nyt se kuoro. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa, ja kun lentää siivin valkein, Jorma Korhonen, Tauvo Simonen, Timo Rehtonen, Markku ja olisiko se Laamas? Joo, Laamasen Markku ja tietenkin Jukka Lappella, Risto Mekistä kiittää. Jormalla voi jotain asiaa. Joo, kiitos Risto. Niin näin, on Savotansa vielä käyty läpi ja tuli mieleen vain, että kun aikoinaan Paavo Lipponen kävi käsivarissa puhujamatkalla ja sinne tuli vain 6 ihmistä kuuntelemaan, niin Paavo äksähti sitä, että ettekö ole tästä ilmoittaneet, mitä hän on puhumassa täällä, niin järjestäjä sanoi, että ei ole ilmoitettu, mutta sana näyttää kiertäneen. Ja sana on kiertänyt niin paljon, että kevettä täällä on mukana, niin tänä savien täynnä, tännehän mahtuu mahdoton määrä porukkaa. Ja tämä syksyn sävel jatkaa kierrostaan sitten jossakin päin, ei saattaa olla törmätään. Eikö korjathan Savotan säveen? No ei tiedä, olisiko syksyn sävelkin, mikä tuli. Aika lailla aavistelen, joo. Savotan sävel jatkaa kierrosta ja tuota, mitäs pojat sitten, mitäs teillä olisi vielä mielessä semmonen, että pärhäytät tästä? Ei lopulta se harmonikon mestari, niin se joutaa soittaa Säkkijärven polokka. Joo, Säkkijärven polokka, Jukka, hyvä. Thank you.
orkesterin osa käy tuolla pienen palaverissa täällä kohtaa. Etsin tässä laulun. Siinä laulussa sanotaan, että välihousuissa kaikki on. Elo ihmisen huolinen ja murheinen, se on vain väliaikainen. Tuon hettymä selttyvin riemuinen, se on myös väliaikainen. Riehuva rattaus ja pettymys tuotolla tosiaan, väliaikaista kaikki on maailma. Tuoksu miehenkin kauneimman kukkasen, se on vain väliaikainen. Aika kultaisen hevimmän nuoruuden, se on myös väliaikainen. Sinun tyttösi henkeä kauneus, sekä huulien purpura punerus. Ja hymyksä tuotutta tosiaan, väliaikaista kaikki on vaan. Nostattaa, se on vain väliaikainen. Ja se hei, joka helkeillä ostattaa, se on myös väliaikainen. Tämä elomme riemu ja rikkaus, sekä rinnassa riehuva rakkaus. Ja pettymys muotona tosiaan.